Ai että on kaunis keväinen ilma. Bruno on, kato, se on Hannibal Lecter nyt. Minä tein tuostakin performanssi kuin tuosta Brunon nuomarista tai kuononkopasta. Minä olen sitten Hannibal Lecter, mutta se voisi olla Hannibal Lecter vs Spider-Man. Mutta on kuule kaunis ilma. Kevät saapuu. Menin tuosta just kahtomaan jokkee tuossa, että katsokaa. Ai. Kyllä ihan niinku hivei. Tuntuu semmonen hiveilöinti sormen päissä, kun näkkö, että kohta on joki sulaa ja hiki lentää tuonne jokeen ja alkaa kuhien metsästys. Siitä se lähtö ja eilen kävin tuossa työpaikalla ja kun se tullut on myöhemmin sitten video, kun piti käydä kehittämässä siellä semmosia muutamia settejä myynti, mutta ne jättä sitten tuossa ajalla, kun se video tullut on, niin mitä sinne kehiteltiin ja ei sinne mitään. Käyvät tuossa posti hakemassa ja koiri ja vaava ottaa mukaan tuossa ja pikku päivä kävelyllä ja näin nikäästi. Ja maanantaina tosiaan sitten minä olen siellä Olekearin liikkeellä sitten, niin aloitan siellä piässä kansanhommat ja näin nikäästi. Bruno on siellä välillä aina tahvon selässä käy tervehtimässä. Tervehtimässä kaveria. Joo. Pitääpä ottaa roskat mukaan sitten. Mutta ei tässä mitään. Tietä tullaan vauva ja minä haen roskat pieltä ja mukaan ja lähetän kävelylle. Viihän roskat ja haetan posti. Mutta ei tässä oikeastaan tämän kummasempia. Lopetellaan näihin kuvia ja tunnelmiin ja viikonloppuna lähden sitten vielä pilikille ja siellä lähdetään sitten uittelemaan taas vähän uusia juttuja ja näin ikäästi. Mutta lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.